Eeva Miettinen. Hei, tässä on vammaispalvelun sosiaalityöntekijä Laura Vettenranta. Meillä oli sovittu tapaaminen tänään kello 12. Mahdetko olla tulossa? Anteeksi, en yhtään huomannut tätä ajankulua. Ja kun minulla on tätä hahmottamisen vaikeuttakin tässä. Tein tässä ruokaa ja täytin näitä papereita. Jos lähden nyt, niin olisin puolen tunnin päästä siellä. Sopisiko se? Valitettavasti se ei ole mahdollista. Minulle tulee seuraava asiakas. Meidän täytyy sopia uusi aika. Pääsetkö ensi tiistaina samaan aikaan? Sehän sopii. Jospa soitan sinulle 11 maissa, niin muistat lähteä ajoissa kotoa. Hei hei! Joo, kiitos, tehdään niin. Hei hei! Joo, sisään. Hei, mitä kuuluu? Ihan hyvä. Sä tulit ilmeisesti jättämään sitä henkilökohtaisen avun hakemusta. Joo, niin tuli. Mutta kun sä oot tässä kerran aikaisemminkin hakenut jo tätä henkilökohtaista apua, että onko nyt sitten tapahtunut jotakin muutosta tähän aiemmin? Joo, itse asiassa on. Mä oon muuttanut omaan kotiin. No, sulla on ilmeisesti nämä hakemuspaperit mukana siinä, niin mä voin katsoa. Tuota. Mitäs tuossa oikein lukee? Ja eihän tässä ole arvioitu tätä avun määrääkään ollenkaan. Tässä lukee esimerkiksi mä tarvitsen apua tässä kodinhoidossa. Aha, joo. Niin. Ja sit mun on vähän vaikea arvioida tätä, kuinka paljon mä sitä apua tarvitsen. Mm-hmm. Niin, ja sit se varmaan johtuu tästä mun hahmotusvaikeudestani. Mm-hmm. No mutta mahtaako henkilökohtainen apu nyt ollenkaan olla sitten oikea ratkaisu tähän asiaan, kun sulla ei edelleenkään ole sitä vaikeavammaisuuden kriteeriä täyttävää diagnoosia, joka me tähän päätökseen tarvitaan? Kyllä on, mutta sinullahan nyt sitten, mä oon ymmärtänyt, että sulla on vahva tukiverkosto, että on ystäviä ja on äitiä. Eikö he voi niinku vähän sitten auttaa tarpeen tullen kuitenkin? Ei perheen ja ystävien tarkoitus ole mun toimia mun henkilökohtaisena avustajana. Ymmärräthän sinä, että en minä voi tällä diagnoosilla olla puoltamassa henkilökohtaisen avun päätöstä? Tähän asti mä oon asunut siis siellä kotona mun vanhempien kanssa. Niin, ja selvinnyt itsenäisesti, niin? Niin, mutta siellä kotona, siellä äiti on auttanut ehkä mua semmoisissa asioissa niin kuin huomaamatta. Ja sitten nyt kun mä oon muuttanut yksin asumaan, niin mä tarvin apua. Mulla on vielä tämmönen toimintakykyarviointilomake mukana. Jaa, en olekaan nähnyt tällaista arviointilomaketta aiemmin. Käydäänpäs tätä nyt vähän niin kuin yhdessä läpi, että mitä kaikkea tässä on. Joka kohdassa on ainakin 1 tai 2 suksia. Joo. Sitten on oman toiminnan ohjaus ja voimavarat. Tehdäänkö niin, että mä siis saan tän itselle? Niinkö? Kyllä saat jo. Niin, mä tutustun tähän tarkemmin ja arvioin sitten tilanteen uudelleen sen pohjalta. No niin, mutta eiköhän tämä ole sitten tässä, että kiitoksia ja hyvää päivänjatkoa ja hei hei. Hei hei.